vaan edeltä. No niin, kiitos. Moi Sandra. Moikka Elisa. Ja tervetuloa tänne vankilaan. Kiitos. Tänä vuonna tulee homoseksuaalisuuden dekriminalisoinnista kuluneeksi 50 vuotta. Vietetään siis muistovuotta. Sen tähden haluankin juuri sun kanssa kiertää tämän vankilan tästä näkökulmasta. Oot historian tutkija, tietokirjailija ja lisäksi oot tehnyt väitöskirjan suomalaisen homoseksuaalisuuden historiasta Firenzessä. Ja eka kysymys mulla onkin nyt, kun me ollaan täällä Hämeenlinnan lääninvankilassa. Tämä on rakennettu 1871. Niin oliko homoseksuaalisuus silloin rikoslaissa määritelty rikos? Kiitti ensinnäkin kutsusta, tosi kiva päästä tänne. No silloin 1870-luvulla meillä oli vielä Ruotsin rikoslaki voimassa, vaikka oltiinkin Venäjän vallan alla. Ja tuossa rikoslaissa ei silloin eksplisiittisesti määritelty homoseksuaalisuutta rikokseksi. Et se tuli meillä sitten vasta siinä 1800-luvun lopussa, 1894, kun me saatiin oma rikoslaki, niin siinä sitten sama sukupuolinen haureus oli määritelty rikokseksi. Ja se koski sekä naisia että miehiä. Ja tämä kehityskulku on niin kuin tosi yleiseurooppalainen, että tosi monissa Euroopan maissa siinä 1800-luvun loppupuolella uudistettiin rikoslakeja ja silloin tämä yleensä pelkästään miesten välinen seksuaalinen teko määriteltiin rikokseksi. Ja sen pykälän nojalla tuomittiin semmoinen reilu 1100 miestä ja noin 50 naista lähes niiden 80 vuoden aikana, mitä se kerkesi olemaan Suomen rikoslaissa. Joo, huikeeta. Mennään eteenpäin. Joo, mennään. Ja. Me ollaan nyt tultu siis tähän näin vangin reittiä. Ja me ollaan nyt vankilan vastaanottohuoneessa, jossa ihmisestä on tullut vanki. Eli hänet on kirjattu vankilan kirjoihin, hän on jättänyt henkilökohtaisen omaisuutensa tänne näin. Ja sitten hän on saanut myöskin sen vankilan vaatekerraston päällensä ja tuosta sitten edennyt eteenpäin vankina. Mitä tämä huone herättää sinussa? Joo, siis kyllähän se on tosi vaikuttava tunne, kun astuu tähän tilaan. Ja sitten kun tässä tilassa ikään kuin kaikki ne pöytäkirjat ja historian aineistot, mitä on lukenut, niin eri lailla herää henkiin. Että silloin kun mä tutkin niitä 1900-luvun alun tuomiotapauksia, niin mun piti lähteä nimenomaan niistä vankiluetteloista, jotka on laadittu tässä ja tämän tyyppisissä vankilatiloissa. Ja niissä piirtyy tosi sellaista konkreettista kuvaa siitä henkilöstä, minkä värinen tukka, minkä väriset silmät, minkä pituinen, tuleeko hän sinne kultakello taskussa vai onko sitten resusemmat vaatteet. Et siitä saa sellaista erilaista tietoa kuin mitä saisi sit niinku muista aineistoista. Mutta sitten toinen juttu, mikä niinku tästä tulee mieleen, niin on kyllä myös sellainen poliisin kuulusteluhuone. Että ne poliisin tutkintapöytäkirjat on ne mun pääasiallinen aineisto ollut. Ja voin vaan jotenkin aistia, että tämän tyyppisessä tilanteessa niitä on sitten myös luotu ja kirjoitettu. Ihmisiltä on kysytty tosi henkilökohtaisia kysymyksiä heidän seksuaalisesta suuntautumisesta tai seksuaalisista teoista. Ja tällaisessa valta-asetelmaisessa huoneessa niitä on sitten joutunut kertomaan. No miten sitten, kun sulla on ollut tämä aineisto, sulla on ollut satoja ja satoja oikeudenkäyntipöytäkirjoja, mitä sä oot käynyt läpi, niin minkälainen Suomi tai yhteiskunta niistä piirtyy esiin? Tietysti meidän täytyy ajatella, että se aineisto on niin kuin melkein 80 vuoden ajalta, että Suomihan muuttuu, itsenäistyy ja siitä tulee jo melkein hyvinvointivaltio siinä niin kuin yhdestä Euroopan köyhimmästä maasta, että se on niin kuin valtava muutos. Mutta kyllä niissä pöytäkirjoissa ollaan sellaisen niin kuin kurjuuden ja ankeuden äärellä, köyhyyden ja muun tällaisen, tai sit päihdeongelmien ja muun. Mutta mikä on mielenkiintoista, niin myös se suhtautuminen samansukupuoliseen haluun muuttuu merkittävästi tuona aikana. Et vaikka me niin kuin, rikoslaki on ollut sama, niin kuitenkin yhteiskunnan ja ihmisten suhtautuminen on ollut eri aikoina hyvin eri. Et siellä alkuvuosikymmeninä seksuaalisuutta ei sillä lailla otettu osaksi identiteettiä tai ihmiset eivät määrittyneet sitä kautta. Ja se näkyy myös niissä pöytäkirjoissa. Sellaista sanaa kuin seksuaalisuus ei ollut edes suomen kielessä silloin.
Sitten taas myöhemmin niin kuin tulee hyvinkin erilaisia vaiheita ja tiukempia suhtautumisen vaiheita ja pahin tietenkin siinä 1950-luvulla niin kuin toisen maailmansodan jälkeinen tämmöinen moraalipaniikki-aika. Me ollaan nyt täällä vankilan puolella, vankilan toisessa kerroksessa, jossa vangit jatkoivat elämäänsä, mutta muusta yhteiskunnasta eristettynä. Minkälaisia tuomioita homoseksuaalisista teoista langetettiin? Se vähän tai paljonkin vaihteli eri aikoina ja riippuen siitä, että oliko tuomiot annettu maaseudulla vai kaupungeissa. Mutta laki sanoi, että tästä samansukupuolisesta haureudesta pystyi antamaan 2 vuoden vankilatuomion. Ei pystynyt selviämään sakoilla, mutta sitten on ollut tämä koetusaika, eli ehdollinen vankeustuomiomahdollisuus. Ja sillä suurin osa ihmisistä selvisikin, etenkin sit toisen maailmansodan jälkeisenä aikana ja kaupunkien raastuvaoikeuksissa annettujen tuomioiden mukaan. Mutta myös on niin kuin merkittävää se, että hyvin erilaisia ihmisiä tuomittiin maaseuduilla ja kaupungeissa. Et kaupungeissa tuomittiin pääasiassa vain julkisessa tilassa harjoitetusta seksistä, niin kuin puistohomoudesta ja vessoissa tapahtuneista jutuista. Mutta maaseudulla sitten ihan ilmi annettiinkin niitä yhteisön tuntemia homoja, ja he saivatkin useimmiten pidempiä tuomioita kuin nämä kaupunkien vastaavat teot. No, mennäänkö seuraavaksi katsoa, että minkälaisissa oloissa sitten tuomioita oikein suoritettiin? No mennäänpä. Meillä on täällä vankilassa nyt rakennettu homoseksuaalisuudesta tuomitun henkilön selli, ja sä oot ollut tässä näin käsikirjoittamassa tätä sisältöä tänne näin. Voitko kertoa vähän, mitä kaikkea meillä on tänne? Meillä oli ajatuksena, että saataisiin tähän yhteen pieneen tilaan jollain lailla tuotua sitä tarinaa siitä koko 80 vuoden ajanjaksosta, jolloin tämä homoseksuaalisuus oli rikos. Ja me ollaan tuotu tänne tällaisia pieniä erilaisia elementtejä, millä voidaan kertoa siitä tunnelmasta, miltä voi tuntua, kun on yhteiskunnan hyljeksimä sen oman seksuaalisen suuntautumisensa takia. Et meillä on esimerkiksi täällä tällainen 30-luvulla kirjoitettu kirje, jossa ihminen vankilassa ollessaan kirjoittaa siitä ristiriidasta, mikä hänellä on, kun hän joutuu elämään niin kuin oman rakkaan isänmaansa lakeja vastaan. Täällä kuuluu myös puhetta. Joo. Mistä se oikein kumpuaa? Joo, eli tässä meillä on tällainen ääninäyte 1960-luvulta. Työstä. Miten kirkko yleensä suhtautuu homoseksuaalisteihin? Tuomitsevasti. Tässä homoseksuaalit itse kertovat, miltä tuntuu olla lainsuojaton ja mitä se tarkoittaa käytännössä, kun poliisi jahtaa esimerkiksi puistoissa ja muuta tällaista. Tämä on Reino Paasilinnan dokumentista Suomen 50-vuotisjuhlavuoden kunniaksi. Ja tämä 60-luku oli tällä lailla merkittävää aikaa, koska alkoi niin kuin murroskausi. Kaikki ne perinteiset absoluuttisen seksuaalimoraalin nojaavat hyveet olivat tulleet tiensä päähän. Seksuaalivallankumous kulki läpi läntistä Eurooppaa ja Amerikkaa ja rantautui myös Suomeen. Ja sitten siinä 60-luvun puolivälissä alettiin Suomessakin miettiä tätä seksuaalirikoslainsäädäntöä kokonaisuutena uusiksi, että ei enää nähty, että sille on perusteita siinä muodossansa. Ja silloin myös alkoi nämä seksuaalivähemmistöjen äänenpainot lisääntyä yhteiskunnassa. Niin kuin vaikka nyt tässä pätkässä, taikka sitten lehdissä ja muussa. Kulttuuriväki tuli aika voimakkaasti, yliopistoväki myös, tukemaan seksuaalivähemmistöihin kuuluvien ihmisten tällaista niin kuin identiteetin rakentumista ja voimaantumista. Joo, eli se rikoslainsäädäntö tuli tiensä päähän 1971. Kyllä, joo. Mikä merkitys sillä oli?
No siis olihan sillä aivan valtava merkitys, että tällainen homoseksuaalisuuden tuominnut rikoslaki, niin sehän on koskettanut paljon laajempaa joukkoa kuin vaan niitä yksilöitä, jotka on joutunut siihen rikosprosessiin tai oikeuteen. Että niin suurella joukolla ihmisiä on ollut ristiriita tässä yhteiskunnassa, että he on olleet lainsuojattomia, sitä kautta myös niin kuin erilaisen kiristämisen ja väkivallan kohteena ja pelossa sen oman olemisensa kanssa. Että sitä kautta tämä dekriminalisaatio on iso asia ja se on juhlan asia. Se on tuonut ihmisiä osaksi yhteiskuntaa, eikä tarvinnut enää lähteä seksuaalipakolaisiksi maailmalle tai suuriin kaupunkeihin ja näin poispäin. Joo, kyllä jotenkin täällä vankilassa tulee tosi iholle se, että minkä takia me ei esimerkiksi tunneta sateenkaarihistoriaa. Et kyllähän täällä ymmärtää sitten sen, että miksi niin kuin mitään ei olla haluttu säästää eikä tallentaa siitä mahdollisesta suuntautumisesta. Ja myöskin se, että niin kuin, ihmisoikeudet ei ole itsestäänselvyys. Miten sä niin kuin ajattelet tämänhetkistä tällaista yhteiskunnallista tilannetta nyt peilaten tähän asiaan? No, kuten niin kuin toitkin ilmi, niin ihmisoikeudet ei ole itsestäänselvyyksiä. Että toivottavasti tämä huone ja tämä tarina, mitä täällä kerrotaan, niin pystyy ihmisille antaa sellaista ymmärrystä siitä, että nämä erilaiset ihmisoikeudet, mitä on saavutettu, on pitkällisen työn tuloksia ja myös sillä lailla ohuita, että meidän pitää aktiivisesti suojella niitä joka päivä. Ja kyllähän me nähdään sitten, jos me katsotaan maailmanlaajuisesti, niin on, vaikka pitkään oli tällainen niin kuin seksuaalivapauden voittokulku, niin me nähdään myös vastavoimia. Niin kuin Venäjällä ja monissa Afrikan maissa, joissa on lähdetty sitten entistä enemmän rajoittamaan ihmisten seksuaalioikeuksia. Eli tämä on sellainen asia, josta on syytä puhua ja historia on syytä tehdä tiettäväksi, jotta sitten pystytään välttämään vastaisuudessa tällaiset ihmisoikeusloukkaukset. Miten paljon luulet,